Riikka. Tusiekin Kuopus, sä Hyvät naiset ja herrat,
on vaan pakko myös, mitä sä haluat sanoa näille kaikille ihmisille, ketkä on tullut seuraamaan teidän matsia? Bilbao. Mä en oo ikinä kokenut mitään tällaista, tää on ihan huikeeta. Kiitos kaikille. Tää on teidän ansiot isosti, että me voitettiin tänään. Et ollaan kotiin vähän väsyneet, niin aina kun te huusitte, niin ei vaan pystynyt lopettaa kesken. Kiitos. Niin. Kaks matsia. Yhdypallan peli takana. Nyt tuli voitto. Mitä sä sanot tosta joukkueesta, kun se on takana? Minkälainen fiilis teillä siellä vallitsi? No, meillä on ihan huikea joukkue. Joka jätkä tekee oman duuninsa ja aina nousee joku uusi. Ja pelattiin itseämme loistavaa asemaa, että 3 pelin jäljellä ja hakee pelin kerrallaan voittoa. Et kyllä meillä on mahtava joukkue ja meillä on mahtavat fanit. Tää on yhtä suurta perhettä. Mitä sä voit omalta osalta luvata tulevissa peleissä? No kyllä, niin kuin Hanna tuossa sanoi, kyllä me lähdetään teille elämyksiin ja toivotaan, että me lähdetään taistelemaan paikasta Barcelonaan ja ihan joka ikinen lähtee tähän mukaan. Hei, hyvät naiset ja herrat, Petteri! Ja täältä saapuu Henri! Heikka, aikamoinen yleisömeri tässä, näin ihan sama mihin suuntaan katsoo, niin valkoiset värit on vallannut koko Bilbaon, koko Barakaldon. Mitä sä ajattelet? Tää on ihan uskomaton, tää on loistavaa. Kiitos kaikille, jotka tänään antanut meille mielettömästi voimaa. Näitte kuinka kunnitavaa. These fans here in Bilbao. You guys are amazing. Sorry, I don't speak Finnish.
What does it mean to you to wear Tulsa Union jersey? It means a lot. You know, my mother, who's in the crowd. She's instilled that Finnish pride in me since I was young. And, you know, I can't even put it into words. It's an amazing feeling. Kiitos!